Hei! Uuden ja uljaan Kouvolan nuorisovaltuusto järjestää 18. joulukuuta 2009 Fast Motorsin tiloissa aivan järjettömän upean diskon Friday Night Party. Fast Motorsin mahtipontisissa puitteissa on mahdollisuus nauttia käsittämättömän hyvästä musiikista, sairaankovasta tunnelmasta, biljardista, Xboxista ja kavereiden seurasta. Tarjolla lisäksi muun muassa pienestä lisämaksusta sisäpaintball. Liput diskoon maksavat 3 euroa ja lippuja saa vain ovelta. Spektaakkelin ikäraja on 13 vuotta. Muista siis perjantaina 18. joulukuuta Fast Motors kello 20 alkaen. Sponsored by Kouvolan Sanomat and Fast Motors.